taas irtoo sokka. Opedalla loppakossa Väinö Linna. Taskussa 20 senttiä chillaa. Mut nyt taas takas ruunille, kyljyksille, emänän kuumille. Pintaan marinaadi, kokkeli maistuu kuinka viari. Ehkä tää vielä maustetta kaipaa, chiliä ja kiniä jossain lainaan. Jos haluut saada selvää, odota, että mulla selviipää. Sillä välin kuuntele mun viestitää, en tahdo nähdä nälkää. Oot liian kaukana hellasta, kyllä, ei oo sovittu sellaista. Ei oo, hei rakas, no. Atomon karjaa takaa, on tyhjänä olkkari pöytä. On tyhjänä, mulla on avaa ja löydä. Tiedä, tehkää jotain siis.